Jumalan armo ja rauhaa teille, ystävät, ja on hienoa nähdä teitä näin runsaslukuisina. Tuossa mietin hetki sitten, että milloinhan viimeksi täällä Turussa olen pitänyt Israel tilaisuutta, ja se on ollut evankeliumin talolla. Taitaa olla noin puolisen toista vuotta aikaa, ja eiköhän tästä kovin pitkä matkakaan sinne ole, ja on hienoa, että tällainen tila on jälleen löytynyt jossa voidaan jälleen pitää näitä, näitäkin asioita esillä. Toki seurakunnissa Israel asia ainakin pitäisi olla voimakkaammin esillä. Tuskin se aivan kaikessa sitä enää on, koska nykyään näitä näyttää olevan hyvinkin muotia se, että näistä asioista ei paljon puhuta, koska se Israel tekee kuulemma siellä kansan siellä Kaasassa. Näinhän nämä asiat tupaa aina menemään eteenpäin, Totuus on usein hieman toisenlainen kuin mitä me saamme kotimaisesta mediasta lukea. Itselläni on etuoikeus seurata hieman laajempaa mediatarjontaa kuin pelkästään Helsingin Sanomat, Turun Sanomat ja meidän uutisemme, joista todellakaan ei kovin paljon kostu totuutta, ainakaan niistä asioista, mitkä liittyvät viime kuukausien tapahtumiin Kaasassa, Pikemminkin nämä meidän uutisemme täällä ovat Hamasin tietotoimiston uutisia, ja niihin tulee kyllä suhtautua melkoisella varauksella. Muun muassa tähän viimeisimpään tapahtumaan, joka siellä nyt on herättänyt huomiota hyvinkin laajalti. Totuus on se, joka aina ensimmäisenä häviää, kun syntyy lähi jotakin. Ja se on ollut jo tällaisen vuosikymmeniä näitä asioita tutkineena, niin on ollut sellainen selviö. Ensimmäinen väite, mikä sieltä kuullaan, niin se tuskin kattaa muuta kuin sen ensimmäisen reaktion. Ja poikkeuksetta voidaan arvioida tai todeta, että nuo lausumat ovat hyvinkin voimakkaasti Israel vastaisia. Kun itse muistelen tuota lokakuun 7. päivää, eli melkein puoli vuotta sitten, tapahtumaa, niin asetelmahan oli sellainen, että Israel koettiin maailmanlaajuisesti uhrina. Kauhisteltiin jopa, ei nyt sentä arabimaailmassa, siellä näitä asioita pidetään pikemminkin luonnollisina seurauksina Israelin mehityspolitiikasta. Se voi olla kyllä sitateissa se sana. Kuitenkin se on siellä huomattavasti hyväksyttyvämpää kuin länsimaissa, jossa kauhisteltiin näitä asioita aivan aidosti. 10. päivä lokakuuta kolme päivää, kolme vuorokautta tuon tapahtuman jälkeen olin Helsingissä kuvaamassa ja nauhoittamassa ohjelmaa ajankohtaista Lähi-Idästä TV7. Ja tuolloin sanoin hoistille Martti Oerikselle, että saat mä nähdä Martti, ei kahta viikkoa kulu, kun asetelmat ovat kääntyneet ja tulevat kääntymään päin vastaisiksi. Toisin sanoen, kun Israel lähtee etsimään syyllisiä, lähtee vapauttamaan panttivankeja, joka ei voi tapahtua muuta kuin väkivaltaisin toimenpiteen, sotatoimenpitein, yhtäkkiä siitä tuleekin sitten syyllinen, siitä tulee hyökkääjä, siitä tulee miehittäjä, valloittaja, sortaja ja Hamas kääntäjäkin yhtäkkiä asemansa tai sen asema kääntyy uhriksi. Ja juuri tätä me olemme saaneet nyt jälleen todistaa. Se, että siellä kuolee sivilejä, on päivänselvä asia. Kaikissa sodissa on kuollut sivilejä. Sivilit ovat ensimmäinen tai oikeastaan toinen uhri sodissa. Totuus oli se ensimmäinen. Mutta niitä lukumäärien kanssa on syytä olla hyvinkin varovainen. Itse nappaisin aina siitä semmoisen kaksi kolmasosaa pois niistä luvuista, joita Hamasin terveysministeriö ilmoittaa, koska nuo luvut ovat siinä määrin fiktiivisiä ja tarkoitushakuisia, että niillä on enimmäkseen tarkoitus saada luotua Israelista mahdollisimman negatiivinen kuva, mahdollisimman kielteinen kuva sortajana, miehittäjänä ja kaiken sivilisaation tuhoajana. Kun näitä asioita on saanut tuossa palestinaismediassa seurata jo lähes neljännes vuosisadan, niin multa on karissut kaikki illuusiot pois niistä asioista, mitkä heidän lähteistään ilmoitetaan totuutena. Niissä on kaikissa tällainen tarkoitushakuisuus ja tietenkin kun islam uskontona antaa tietyt oikeudet suoraan valehteluun silloin, kun toinen osapuoli on ei-muslimi, niin se luo automaattisesti lähtöasetelmistaan jo sellaisen kuvan, että totuus on jossakin siellä kahden äärimmäisyyden välissä. Siitä nyt sen enempää, tai siitähän voisi puhua pitkäänkin ja antaa esimerkkejä, mutta en usko, että se on nyt ihan tämän illan tarkoitus, mutta kuitenkin haluan painottaa sitä, että Älkää ihmeessä, uskoko, aivan kaikkea, mitä teille totuutena sieltä syötetään esimerkiksi juuri näistä uhriluvuista. Kun te katselette sieltä tulevaa uutistarjontaa, niin olen yleensä aina sitten kysynyt näissä viime kuukausien tilaisuuksissa katselijoilta, kuinka monta hautajaa että te olette nähneet jos 30 000 ihmistä on kuollut, ne täytyy haudata seuraavana päivänä lähi niin Israelissa kuin Arabimaissakin. Montako saattoa olette nähnyt? Montako joukko hautaa olette nähnyt? Ette ainuttakaan, ei sellaista, mikä sopisi tällaisiin uhrimääriihin, jota heiltä sieltä ilmoitetaan. Ja nehän olisivat sitä kaikkein tehokkainta propagandaa länsimaihin suunnattuna, kun pystyttäisiin kuvaamaan valtavia kuolleita, aivan kuin holokaustin tapaan ihmisiä olisi tuhansittain joukkohaudoissa tai valtavissa hauta Tällaista materiaalia yksinkertaisesti ei ole olemassa. Joten aina kannattaa olla pikkusen varovainen, kun näihin asioihin, asioihin suhtautuu ja kun niitä kuuntelee. Meillä media näyttää olevan hyvin, hyvin altis ottamaan tästä, näistä asioista sen pahimman puolen. Sakarian kirjan kahdeksas luku siitä jakeet kaksi ja kolme mainitsee seuraavasti. Näin sanoi herra Sebaut, minä kiivailen Sionin puolesta suurella kiivaudella, suurella vihalla minä sen puolesta kiivailen. Näin sanoo Herra, minä käännyn jälleen Sionin puoleen ja tulen asumaan Jerusalemin keskelle. Ja Jerusalemia kutsutaan uskolliseksi kaupungiksi ja Herran Sebaotin vuorta pyhäksi vuoreksi. Ei ole mitenkään yhden tekevää, miten me kristityt suhtaudumme Israelin, Jerusalemin, näihin asioihin, jotka tänäänkin ovat voimakkaasti tapetilla. Tuolta taivasta kyllä tarkkaillaan meidän tekemisiämme ja myös tekemättä jättämisiämme. Ne ovat yhtä lailla meille kristityille haaste tämän päivän elämässämme, miten me suhtaudumme, miten me informoimme, mitä informaatiota me otamme vastaan ja mitä me jaamme eteenpäin. Millä asenteella me suhtaudumme näihin kaikkiin asioihin. On totta. Sekin, että Israel joutuu näistäkin päivistä eteenpäin aina tuonne tuhatvuotisen valtakunnan alkulähteille saakka tai joutumaan vielä monenlaisiin koettelemuksiin. Sille ei ole luvattu missään kohtaa sen itsenäisyyden jälkeen minkälaista ruusutarhaa tai jotakin sellaista polkua, joka johtaisi ilman minkälaisia hankaluuksia eteenpäin. Te joudutte kaikkien kansojen vihattaviksi minun nimeni tähden. Jeesus sanoi aikansa fariseuksille ja samalla aikansa juutalaisille ja tämä seuraamus ja myös opetuslapsille. Ja tämä seuraamus jatkuu edelleenkin, on jatkunut jo vuosituhansien ajan ja tulee jatkumaan edelleenkin. Siksi se pieni ryhmä, joka seisoo juutalaisvaltion rinnalla, Israelin rinnalle, rinnalla, omaksuen raamatulliset toimintaperiaatteet, se on tavattoman tärkeä Jumalalle, sillä hänellä ei ole täällä maan päällä yhtään toista ryhmää, joka olisi hänen käytettävinsä siinä nimenomaisessa tarkoituksessa. Kun se seurakunta, minkä Jeesus on itse verellä lunastanut kolkatalla, pyhällä hengellä täyttänyt ja lähettänyt eteenpäin pitämään esillä hyvää sanomaa, oikeita asioita ja totuutta. Se niistä asioista, mitä Raamattu meille ilmoittaa. Nämä tapahtumat Kaasassa ovat eräs esimerkki, joka on saanut aikaan tavattoman paljon erilaista media- ja raamattu-tulkintaa viime kuukausina. Itse tai minusta väliin tuntuu, että olen jo jonkinlainen mediahubi, kun jatkuvasti minulle tulee erilaisia posteja, erilaisia ilmoituksia. Näin sanoo herra tästä ja tästä asiasta, seuraavana päivänä tulee joltain toiselta täysin päinvastainen ilmoitus, ja sekin liitetään Jumalan hengen aikaansaannoksiin. Ja kun ne ovat täysin toisten toistensa kanssa eikä kummallekaan löydy raamatullista pohjaa, niin ymmärrän, että ainakin jokin taho pyrkii tällä hetkellä sekoittamaan ristikunnan ja uskovien mieltä oikein tehokkaasti. Ja näyttää siinä aika hyvin onnistuvankin. Suomi miehitetään. Venäjä tuleekin tänne nyt yhtäkkiä, kun Suomesta on tullut NATO-maa ja niin edelleen. Ja nämä ovat tämmöisiä yleisempiä ja kaikkea siihen liittyvää kauhukuvaa. Kyllä noilla Kaasan tapahtumilla on heijastusvaikutuksia myös profetaalisiin näköaloihin. Se on päivän selvää, sillä eihän täällä maan päällä tapahdu yhtään mitään Jumalan sallimatta. Kyllä hän tietää, miten asiat menevät eteenpäin. Kyllä hän tietää, miten koko ihmiskunnan ja etenkin tuo lähi alueiden profetaalinen kokonaisuus tulee tavallaan kypsymään, rakentumaan osa siihen kokonaisuuteen, joka aikanaan on sille myös tulevaisuudessa tarkoitettu. Eräänä tällaisena esimerkkinä voisin ottaa vaikka tuon Hamasin tiedottajan Abu Marzouk nimeltään hänen ulostulonsa noin kuukausi sitten, kun hän itse asiassa muutamien kuukausien, kuukausien, hiljaiselon jälkeen tuli yhtäkkiä julkisuuteen ja ilmoitti ja avasi kansainväliselle medialle ja tietenkin omilleen myös syyn, miksi Hamas todella hyökkäsi. Käsittelin tätä asiaa muutamia päiviä sitten tai viikko, ja viime viikolla tuolla tuossa ajankohtaisesta lähi ohjelmassa TV7, mutta todennäköisesti kaikki, että ole sitä nähneet, niin Avaan tätä hieman, koska tämä on suorastaan hämmästyttävää, ja miten hyvin ja miten tarkasti islamilainen maailma, muslimimaailma seuraa myös raamatullisia tapahtumia. Toki heillä on siinä erinomainen foorumi sitä tehdäkin koska Israelin ortodoksi juutalaiset pitävät näihin asioihin liittyviä asioita tavattoman näyttävästi esillä. Ja ne puolestaan saavat sitten tätä polttoainetta muslimeille ryhtyä näihin väkivallan tekoihin, joita me olemme saaneet nähdä. Tämä Abu Marsouk ilmaisi tällaisen erikoisen asiayhteyden, jonka hän kuvasi tuon Hamasin 7. lokakuuta tekemän hyökkäyksen nimenä. Senhän nimi oli, tai sillä oli, helvet antanut tälle nimen Al-Aksan tulva, Al-Aksa Flood englanniksi. Ja siinähän ei pitänyt olla itse asiassa minkäänlaista yhteyttä siihen, että ei hyökkäsivät etelässä Kaasan kaistan yli Nekevin kiputseihin ja kyliin ja kaikki, mitkä olivat aivan rajojen lähellä. Miksi liittää siihen yhtäkkiä kymmeniä ja kymmeniä kilometriä pohjoisempana oleva Jerusalem ja nimenomaan Temppelivuori, ja, e, josta myös he kutsuvat usein nimellä Al-Aksa, tarkoittaa koko tuota aluetta. Aksahan on siellä voimassa oleva Moskeija, jota myös Allahin palvelusmenoissa käytetään koko alue sellaisena, tai Aksaa käytetään myös sellaisena koko tuon 14,5 hehtaarin alueen nimenä. Eihän näillä pitänyt olla mitään syy-yhteyttä. Mutta Abu Marzouk selvitti sen näin. Tämä johtuu siitä, tämä alaksan tulva, että haluamme puhdistaa jo ennalta tuon temppelivuoren alueen, koska ortodoksi juutalaiset, anteeksi hän käytti sionisteja tietenkin, aikovat saastuttaa tuon alueen tuomalla sinne lehmän, ei tietenkään järjestääkseen minkäänlaista maatalousnäyttelyä, vaan aivan toisilla motiiveilla. Tässä kohden, me hieraisin kyllä silmiäni ja korvia, niin mitä tuo mies nyt oikein puhuu. Hän otti Monielinen Mooseksen kirjan sieltä, avasi sen oikeasta kohdasta eh, erämaavailuksen aikana eh, ajan tapahtumiin. ilmestysmaja oli juuri pystytetty ja eh, samoin uhrialttari. Ja hän otti sieltä ja kaivoi esiin, miten herra Mooses oli herran käskynä ilmoittanut Aaronille ja leiviläisille, siis papeille, miten teidän tulee aloittaa uhritoimitus. Ennen kuin te voitte aloittaa uhritoimitukset, teidän on tuotava tai valikoitava täysin virheetön, ruskean, punainen hieho. Sonnimullikka, jonka selkään ei ole iestä laitettu. Teidän on teurastettava se, poltettava se ja tuo tuhka sirotellaan veteen ja kaikki nämä temppelipalveluksessa käytettävät uhrivälineet on puhdistettava tuossa vedessä. Vasta sen jälkeen te voitte aloittaa vanhatestamentilliset uhritoimitukset. Harva kristittykään osaa niin hyvin näitä raamatullisia konteksteja ja liittää niitä tuohon tapahtumaan kuin muslimit. Kyllä he hyvä läksynsä ovat hyvin lukeneet. Ja tämä on nyt ollut sitten ajankohtaista. Abu Marzouk selvitti sitä asiaa laajemmin. Puolitoista vuotta sitten sionistit tuottivat, tuot tai tuotattivat, no, kuusi kappaleita noita ruskeanpunaisia hiehoja. aivat nyt se alkoi. Aikoivat nyt sitten tuoda yhden noista tuonne temppelialueelle ja häpäistä siten islamin kolmanneksi pyhimmän paikan. Tämä oli hänen viestinsä. No, siinä on ajatuksia totuuden siementä, sillä alle kaksi vuotta siitä on, runsas puolitoista vuotta, kun eräs teksasilainen karjankasvattaja, uskovainen mies ja ainakin raamattuunsa hyvin tunteva, he oli jalostanut tällaisen tarkoitushakuisesti juuri tällaisen rodun. Ja hän toi kuusi kappaletta noita vasikkoja, lennätti ne omalla kustannuksellaan Israelin. Rabbit syynäsivät niitä tietenkin sitten suurennuslasien kanssa ja totesivat, että nämä ovat kosher puhtaita käytettäviksi uurin palvelun aloittamiseen. No ei se ihan niin yksinkertaista tietenkään ole, koska uhripalvelut voidaan aloittaa vain temppelivuorelle pystytetyssä uhrialtarissa. Ja sitä ennen tuo tapahtuma, tuo rituaali täytyy tehdä. Vielä ei ole uhrialtaria temppelivuorella. Eh, mutta aikomukset siihen suuntaan ovat toki olleet pitkään. Eh, ainakin viisi vuotta sitten eh, aloitettiin hyvin voimakkaasti painostamaan silloista Israelin hallitusta saada rakentaa uhrialttari ja valmistaa siellä pääsiäislammas. Tätä pyrittiin tekemään myös vuosi sitten, viime keväänä juuri pääsiäisen aikaan. Ei siis uhraamista, vaan pääsiäislampaan valmistamista. Toki sillä altarilla, jolla aikanaan tullaan aloittamaan myös vanhatestamentilliset uhritoimitukset. No, Netanyahu hallitus vuosi sitten kielsi se ehdottomasti. Temppelivuori on alue, joka on muslimeille niin äärettömän tärkeä. Se on niin sellainen tulen arka asia ja aihe, mitä tahansa siihen liittyy. He kokevat sen kaiken loukkauksena omaa uskontoaan kohtaan. Mutta kuitenkin he olivat tämän asian pitäneet hyvin näyttävästi esillä. Itsekin kirjoitin siinä tuossa kuukausi julkaisussa vuosi viime kevään pääsiäisen aikoin tästä aikomuksesta. Muutamia vuosia taaksepäin he, he olivat saaneet luvan Israelin, Jerusalemin maistratti oikeudelta rakentaa sinne synagoga, koska tuo temppelivuoren alue on Israelin lainsäädännön alue. Heillä olisi siihen oikeus, mutta kukaan, ei, kukaan hallitus ei uskalla antaa siihen lupaa, koska silloin lähdettäisiin sotimaan ja todella rajusti. Nämä asiat ovat kuitenkin jatkuvasti heillä vaatimuksina, etenkin tänään, kun hallituksessa on hyvin äärimmäisen oikealla olevia ja uskonnollisia piirejä ja, ja voimakkaita vaatimuksia jopa hallituksen kaatamiseen, jos heidän vaatimuksensa ei suostuta. Ja siksi Abu Marzoukin mielestä kaikki tapahtumat yhdessä on tarkoitus estää siten, että aloitetaan ne hyökkäykset siellä Kaasassa. Siihen on tietysti vaikea ottaa kantaa, oliko se syy, koska huomattavasti maallisempia sekulaarisempia syitä tuohon samaan tapahtumaan on myös olemassa. Iran on sen takana ollut tuota oli suunniteltu jo viime vuodesta lähtien, anteeksi, toissa vuodesta lähtien. Siinä oli hyvin, hyvin, pitkät, pitkät perinteet tuon hyökkäyksen aloittamiselle, mutta siihen liittyy tiettyjä tapahtumia viime lokakuulta, viime syys, syyslokakuulta, jotka puolestaan liittyvät Saudi-Arabian ja Israelin väliseen mahdolliseen diplomaattiseen tunnustamiseen. Tuolla lähi kun yleensä jotain tapahtuu, niin voi sanoa, että mikään asia ei voi olla vaikuttamatta aina johonkin toiseen. Se on ikään kuin sellainen valtava oravan pyörä, missä vaikka yhtä, yhden asian saisi mielestään pistettyä pakettiin ja, ja siististi paketoitua, niin se heijastuu seuraavaan taas jollain tavalla kielteisenä. Iran, jolla vuosi sitten, joka teki vuosi sitten tällaisen diplomaattisen tunnustamisen ja Saudi-Arabian kanssa, niin heillä oli tavattoman pakottava tarve saada tuo sopimus tehtyä ja puolestaan Saudi-Arabialla tavattoman pakottava tarve saada tuo sopimus purettua. Ja se tarkoittaa sitä, että he olivat lähentymässä Yhdysvaltoja saadakseen Yhdysvalloilta turvatakuut ja saadakseen luvan aloittaa oman ydintoimintansa, eli ydinreaktorit ja sitä kautta aikanaan ilmoituksena, jos Iran ilmoittautuu ydinasevaltioksi, Saudi-Arabia haluaa itselleen oman ydinaseen, joka olisi tarkoittanut sitten tällaista jatkuvaa varustelukierrettä. Ja tällainen tapahtuma, tällainen reaktio oli hyvin voimakkaasti käynnissä syyskuun lopulla. Ja Israel oli vieraillut Saudessa ja päinvastoin ja Yhdysvallat sponsoroi tapahtumia hyvin voimakkaasti ja itse asiassa näytti siltä, että on vain ajan kysymys, milloin tuo sopimus syntyy. Jopa kah niin sanottu kahden valtion malli, eli Palestina-kysymys, oli siinä sy sysätty sen verran syrjään, että Saudit ilmoitti, että heille riittää, jos te aloitatte kahden valtion malliin tähtävät neuvottelut palestinaisten kanssa, he ovat valmiita tunnustamaan Jutalaisvaltion Diplomaattisesti ja se tarkoittaa silloin myös tois vastavuoroisesti, joka olisi, olisi ollut Iranille täydellistä myrkkyä. Se on kuitenkin tapahtuma, joka tulee vielä olemaan totta eräänä päivänä. Tämä on jännittävää seurata näitä raamatun profetioita ja miten ne, me, jotka näemme tapahtumia täällä, en, emme osaa aina ajatella sitä, että kaksi ja puoli, lähes kolme tuhatta vuotta sitten ne ovat ennakoitu jo raamatussa, että näin tulee olemaan eränä päivänä, kun lähestymme lopun aikoja. Miksi Saudien ja Abrahamin sopimusten eteneminen on sitten niin tavattoman tärkeää raamatullisesti? Sieltä löytyy viitekeyksiä Hesekielin luvusta 38 ja 39. Itse asiassa 38, joka liittyy laajempaan kokonaisuuteen, jota me kutsumme kookin sodaksi. Tämä on tätä mun lempiaihetta ja mukavuusaluetta, niin olen tästä kirjoittanut kirjankin ja puhunut hyvin usein. Mutta kun ne asiat ovat niin äärettömän jännittävästi esillä, niin tässä nykyajassa kuin löytää sieltä raamatusta näille Todellista, todellista, pohjaa. Sillä Hesekiel mainitsi tuossa luvussa 38, muistaakseni jakeet 12-13, te löydätte sieltä tällaisen ryhmittymän Saaba, Dedan, Tarsiin, Kauppiaat ja heidän nuoret jalopeuransa, jotka kyselevät tuon Gog-ryhmittymän hyökkäyksen aikana, siis Venäjä, Iran, Turkki, Sudan, Libyä, muun muassa kuuluvat Gogin koalitioon. He kyselevät, oletko menossa saamaan saalista ryöstämään ryöstettävää. Aikaisemmin kuvataan asetelmaa, jossa isä asuu turvallisena, rauhallisena, ilman muureja, ilman ovia, ilman salpoja, luottavaisena ja hyvin rikkaana, koska sinne mennään etsimään saalista. Ja nyt nämä Abrahamin sopimukset luovat täsmälleen juuri tätä suorastaan ennen kuulumatonta siltaa kuvausta noista ryhmittymistä, joista Hesekiel katseli profetallisin silmin 2500 vuotta sitten. Nuo valtiot, kuvait Bahrain, Katar, Saudit, Emiraatit, Oman, ehkä Jemenkin vielä jossain vaiheessa – ne eivät ole mukana tuossa Gogin hyökkäyskoalitiossa, vaan ovat ikään kuin paikalta katselemassa, mitä tapahtuu. Ja sanoisin, että 10-15 vuotta sitten tuskin kukaan olisi uskonut ainakaan raamattua tutkiva kristitty, niin kuin minäkään, että saudit olisivat joskus mukana rauhan liitossa Israelin kanssa. Nyt se vaan näyttää etenevän kohti sitä väistämättä. Vielä ei tuota diplomaattitunnustusta ole olemassa, mutta tulossa se on joka tapauksessa. Ei siksi, että minä olen sitä mieltä, vaan siksi, että Hesekiel ilmoitti tämän asian kaksi ja puoli tuhatta vuotta sitten Jumalan hengen inspiroimana. Eli me olemme näkemässä tällaisten valtavan suurten tapahtumasarjojen asettuvan kohdalleen, jotka puolestaan mahdollistavat muiden profetaalisten näkymien etenemisen. Ja tähän, tämä kaikki liittyy osaltaan tähän Gaasan sotaan, koska se antaa heijastusvaikutuksia näille, näiden tapahtumien toteutumiselle. Tänään ennen puolta päivää nauhoitimme meille kotona Jerusalem-uutiset, jotka tulevat ulos lauantaina kello 21.00. Niissä on nyt eräs mielenkiintoinen artikkeli tai oikeastaan uutisotsikko, joka liittyy jälleen tietyllä tavalla myös profetaalisiin näköaloihin. Luen tästä pikkusen pätkän muutamia päiviä sitten pitämässä puheessa Abu Hamza, joka on palestinan islamilaisen sihadin al-Guds, eli Jerusalem eh, prikaatien tiedottaja, sanoi, että hän haluaa eh, alueen kaikkien arabimaiden, siis lähi- ja ja Irania tukevien ryhmien jatkavan eri areenoiden ja rintamien yhdistämistä Israelia vastaan äkkiseltään ajatellen tässä ei tuntuisi olevan mitään uutta. Mutta kyllä siinä on. Ja tämä julkaistiin Beirutissa, Libanonissa toimivassa lehdessä. Näihin joukkoihin kuuluvat Iranin tukemat ryhmät Libanonissa, Syyriassa, Irakissa ja Jemenissä. Ja Iran on yrittänyt ympäröidä Israelia tällaisilla uhkatekijöillä, jotka ovat nyt jo olemassa sellaisella usean tuhannen kilometrin kaarella alkaen Libanonista, kiertäen sitten sinne Irakin ja Syyrian kautta Jemeniin ja sitten takaisin sinne Kaasan alueelle. Tällaisten taistelukenttien yhdistäminen tuo väistämättä esille erään vielä toteutumattoman sodan, profetian, josta on raamatto ilmoittanut jo kolme vuosi tuhatta sitten. Nimittäin psalmin 8.3 sota. Juuri nuo samat ryhmät ovat siinä mukana. Nyt Iran ilmoitti, että meillä on tällä hetkellä käytettävissämme seitsemän tällaista ryhmää, jotka ovat valmiit asettumaan sotarintamaan Israelia vastaan. Ja ne ajoittuvat täsmälleen tai asettuvat täsmälleen noiden valtioiden. Ja rajojen sisäpuolelle, joita äsken teille luettelin. Salmin 83 joukoissa mainitaan kymmenen erilaista ryhmää. Ja kaikki ne ovat sijoittuneena noiden samojen valtioiden lisä, sisälle lisättynä Jordanialla ja Egyptillä, joilla kummallakin on rauhansopimussuhde Israelin kanssa tällä hetkellä ne puuttuvat siis vielä tästä luettelosta, jota tuo Abu Hamza esitti. Mutta jotenkin hätkähdytti tuo lausunto. Jälleen tuli vanha kolme vuosituhatta vanha profetia esille ja joka on mitä suurimmalla todennäköisyydellä tai ainakin minun raamatullisen näkemykseni mukaan se seuraava suuri sota Israelin ja Arabimaiden välillä. Psalmin 8300. Ja nyt siihen valmistaudutaan. Nyt on jo näitä joukkoja, näitä joukkoja kootaan. tietysti siellä on näitä terroristiryhmiä, Hitspolahia ja Hamasia ja, ja, ja palestina islamilaisia jihadia ja muita. Mutta joka tapauksessa nuo joukot löytyvät noiden valtioiden rajojen sisäpuolelta. Jordania on tällä hetkellä rauhansopimus suhteessa Israelin kanssa ollut sitä jo vuodesta 1994 lähtien. Kolme vai neljä, Nyt Pekka Salatulo muistelee. Jompi kumpi kuitenkin. Ää, ää, neljä, 1994 lähtien. Ää, ja voidaan tietysti ajatella, että Jordania on tavattoman paljon riippuvainen Israelista. Se ei saa siltä vettä energiaa. Ää, ää, on tavallaan myös Eräs isä, isä on sen sotilaallinen tuki ja monessa mielessä Yhdysvaltojen kanssa. Kuitenkin rauha Jordanian kanssa on äärimmäisen ohut. Se on todella, todella, aivan kuin veitsen terällä. Ja tapahtumat, jotka saattavat rikkoa tuon rauhan, liittyvät hyvin herkästi temppelivuoron alueeseen. Muistelen, kun 20 vuotta sitten, ihan näihin aikoihin, helmikuussa, Israelissa oli, tai Jerusalemissa oli voimakas maajäristys, valtavat sateet, rankkasateet ja tulvat, ja ne hajottivat silloin tuon mukravin sillan eli, eli, tuonne länsimuurin yläpuolella olevan käyntisillan temppelivuoren alueelle. Se romahti täysin kasaan. Me olimme ryhmän kanssa silloin Israelissa vain muutamia viikkoja sen jälkeen. Ja siellä Israelin arkeologit suorittivat kaivauksia noilla turkkilaisten aikaisilla raunioilla. Ja paikalle ryntäsi UNESCO, joka oli sinne sitten Arabimaailma oli hälyttänyt, että nyt juutalaiset kaivavat perustuksia Kalliomuskejan alta, kun ne ovat siellä länsimurin vierellä olevalla Israelille kuuluvalla alueella. Se siis oli niin järjettömän naurettava väite, mutta Unesco, sieltä sitten tietysti YK voimin, niin sai Israelin luopumaan noiden alueiden puhdistamisesta ja sinne rakennettiin sitten tämä nykyisinkin voimassa oleva ja pystyssä oleva puinen käyntisilta Temppelivuorelle. Ja silloin Jordania ilmoitti, jos Israel jatkaa noita kaivauksia, Temppelivuoren alueen ulkopuolella, siis nyt puhuttiin alueesta, joka on Israelin puolella. Jos siellä jatketaan kaivauksia, he sanovat irti välittömästi rauhansopimuksen ja diplomatisuhteet. Ilman mitään sen kummempia perusteita. Siis tämä riitti heille perusteita, että Israel kaivaa omalla laillisella alueellaan turkilaisia raunioita, ja se kuvataan, että he olisivat mukaan kaivamassa... 100 metrin päässä, puolentoista sata metrin päässä olevan kallion Moskajan perusteita. No, iso, islamilaisessa maailmassa tällaiset asiat menee perille, koska niihin halutaan uskoa. Mutta se on tavattoman herkkä tuo tasapaino Temppelivuoren kanssa. Muutamia kymmenkunnan vuotta sitten tapahtui pieni maajärjestys. Niitä muuten Jerusalemissa tapahtuu jatkuvasti, joka päivä enempi tai vähempi. ja, ja Länsimuur, anteeksi, Etelämuurilta, siellä ihan lähellä itäistä päätyä, sieltä irtosi rappausta muutaman kymmenen neliömetrin suuruinen alue. Ja paljastoivat nuo vanhat kivet sieltä ja, ja Israelin arkeologit ilmoitti, että me korjataan toi sitten ihan samanlaiseen uuteen uskoon kuin se oli silloinkin. Jos te kajoatte Tempelimuoren vuoren etelämuuriin, me sanomme irti rauhansopimuksen diplomaattisuhteet, oli Jordanian ilmoitus. Että kun me puhutaan rauhansopimuksesta Israel, Jordania, Israel, Egypti, puhutaan äärimmäisen herkällä tasapainossa olevalla asialla, jonka rikkoutumiseen ei tarvitse kovinkaan, kovinkaan suurta sysäystä. Jos nyt ajatellaan, että sinne mentäisiin, tuotaisiin nekevistä uhrealtari, kuorma-autoilla jostakin leijonaportin kautta ja pystytettäisiin sinne, sinne, jonnekin Aksamoskeen eteen, siihen l lähteen eteen, jossa on hyvä tila kyllä. Ja aloitetaan siinä sitten vaikka pääsiäislampan valmistaminen, niin seuraus olisi vähintäänkin kolmas maailmansota. Koko maailman muslimit ryntäisivät täyteen raivoon ja kaikki paikalla olivat tuonne alueelle. Eli toistaiseksi yksikään Israelin hallituksista ei uskalla lähteä etenemään tällä nimenomaisella Temppelin vuoreen liittyvällä osa-alueella yhtään mihinkään. Egyptin kohdalla sama asia. Kaksi viikkoa sitten Israel ilmoitti, että he hyökkäävät Rafahiin ja puhdistavat sen Hamasin porukasta. Heidän täytyy silloin mennä myös tuonne Filadelfia-käytävälle, eli siihen käytävälle, joka jakaa. Rafahin sekä Egyptin puolelle että Israelin puolelle tai Kaasan puolelle, miten vaan kukin haluaa. Egypti ilmoitti, että jos te tulette tälle käytävälle, niin me ryhdymme tarkastelemaan rauhan sopimusta aivan toiselta näköalalta. Israelin tarkoitus on vain etsiä Hamasin terroristit ja puhdistaa tuo alue heistä. Eli ei kovin paljon, ei tarvita, etteikö tähän koalitioon, Josta Abu Hamsa mainitsi, jossa on jo seitsemän Hyvin äkkiä siihen liittyy vielä pari lisää, niin ollaan enää yhtä vaille Salmin 8.3 joukkojen kokonaisesta koostumisesta. Me eletään todella mielenkiintoisia aikoja tuolla heidässä. Me, en, en tiedä kuinka moni. Olisi uskonut muutamia vuosikymmeniä sitten, että asiat voivat edetä todellakin tällaisella vauhdilla. Tuntuu välin, että Jumala olisi painanut, kaasu, painanut kaasua pohjaan. Sitten taas yhtäkkiä painetaan jarrua, koska täytyy todeta, että ennen kuin tuo on mahdollista, täytyy tapahtua jotain aivan valtavaa vielä tuolla lähi kentällä. Ennen kuin voidaan ajatella, että tuo uhrialtari aikana tuodaan tuonne temppelivuorolle vuorolle aloitetaan vanhatestamentiset uhritoimitukset niistä, josta Danielin kirja 9, muista jää 27, puhuu, siis puhuu käänteisesti, että aikanaan tullaan lakkauttamaan teuras- ja ruokauhri. Ja jotta ne voidaan lakkauttaa, täytyy ne tietysti myös aloittaa. Kuitenkin me tämä sukupolvi, joka olemme saaneet nähdä Israelin syntyneen uudelle valtiona 75 vuotta sitten, me olemme yhdessä mielessä hyvin, hyvin siunattu sukupolvi. Sillä meidän isämme ja isovanhempamme eivät olisi milloinkaan voineet kuvitella näitä tapahtumia, tai näiden tapahtumien etenevän tällaisella vauhdilla kuin ne nyt ovat tähänkin asti edenneet. Yleensä näissä tämän, kun olen näissä asioista puhunut ja sitten on tullut tämä kyselytunti, vuoroon, niin melkein voi sanoa, että ensimmäinen kysymys on aina ollut osoitettu, että milloin tämä kaikki tapahtuu, mihin meidän täytyy nyt jo varautua. Olen aina sitten sanonut, että jäitä hattuun, jalat maahan ja pääpilviin. Paljon täytyy tapahtua vielä ennen kuin tämä on mahdollista. Sillä tuon psalmi 8.3 sodan jälkeen, josta itse asiassa Hesekiel mainitsee tuossa Luvussa. Hesekiel mainitsee, kun se kuvailee Israelia eh, Gogin hyökkäyksen aikaan, se mainitsee, että, että tuo valtio on koottu monien kansojen keskeltä ja, ja se on tointunut miekan jäljiltä. Eli sen on täytynyt tointua Salmin 8.3. sodan jäljiltä. Jonka jälkeen sitä, joka tarkoittaa, että sitä ympäröivät arabivaltiot, siis hyökänneet arabivaltiot, ovat joutuneet sellaisen tilanne, että niistä ei ole enää hyökkäjiksi. Ja vasta sen jälkeen Israel voi tuudittautua sellaiseen olotilanteeseen, että se asuu luottavaisena, rauhallisena, rikkaana ja ilman sellaista puolustusmekanismia, että se voidaan yllättää, niin kuin Vogin joukon hyökkäyksen kohdalla asiat tulevat olemaan. Tällaisen kehityskulun on turha ajatella tai sanoisinko on epärealistista ajatella, että se tapahtuisi ihan muutamien viikkojen tai muutamien kuukausien sisällä. Siihen tarvitaan vuosia vähintäänkin ennen kuin Israel voi tuudittautua sellaiseen olotilaan, että sen lähinaapureista ei ole enää sille haittaa. Tarkoittaa myös kaikkia terroristiryhmiä, joita on itään tuolla alueella, ja joista kymmenkunta 11 osallistuu tuohon Salmi 8.3. sotaan. Silti toki kaikki on mahdollista. Jumalalla on aikataulut. Me vaan katselemme, mitä raamattu meille ilmoittaa. Ja tässä mentämättä mitään niin oleellista, että me voisimme lähteä laskemaan jo, että maailmanloppu tulee sitten tuolloin ja tuolloin. Tällaisia laskutekijöitä on toki olemassa ja laskijoita. Pelkään pahoin, että ne ojalan laskuoppi menee kyllä heidän kohdallaan uusiksi. Temppelivuori on kuitenkin tuo paikka. Sen pysyminen islamin hallussa tai tuleminen juutalaisten haltuun, se merkitsee kahden uskonnon välistä suurta murroskautta tai murrosaikaa. Sillä jos temppelivuori ei ole islamin hallussa, se on heidän uskontonsa eräs peruspilareista, niin silloin heidän uskontonsa peruspilarit, yksi niistä romahtaa. Ja he joutuvat toteamaan jotakin sellaista, josta Jese, profeetta Jesaja ilmoitti viitteellisesti toisessa luvussaan he joutuvat toteamaan silloin sellaisen tilanteen, että heidän allahinsa ei olekaan kaikki valtias. Muhammed on väärä profeetta, koska on ilmoittanut asioita, jotka eivät toteutunut. Ja Raamattu onkin Koranin rinnan verrattuna oikea, oikeita asioita puhuva teos. Nämä asiat tuntuu tällä hetkellä aivan mahdottomilta ajatella, että 1,8 miljardia 1800 miljoonaa muslimia hylkäisi joskus joissakin olosuhteissa oman uskontonsa, joka on puolitoista tuhatta vuotta vanha ja johon he ovat sitoutuneet tai heidät on sitoutettu äärimmäisen voimakkain sitein. Ei niinkään tarvitse kaikkeen uskoa, mutta kaikkeen täytyy alistua, mitä islam opettaa. Toinen psalmi, jää 6 mainitsi se hyvin ytime, lyhyesti ja ytimekkäästi. Minä, nyt kun Jumala puhuu siis, minä olen asettanut kuninkaani Siionin pyhälle vuorelle. Jumala ilmoittaa, että hänen kuninkaansa, nyt puhutaan Jeesus, Messiasta, hänet on asettu Sionin pyhälle vuorelle. Näin lyhyt. Salmi tai näin lyhyt jae. Puhuu kuitenkin tavattoman paljon. Se puhuu ajasta, mikä on vielä toteutumatta. Se puhuu edessä olevasta ajasta, josta mainitsin tuossa tuon Jesajan toisen luvun, joka puhuu itse asiassa samasta asiasta. Vielä toteutumaton näkö, näkyä, näköala, mutta koska se on meille raamatussa ilmoitettu niin meidän täytyy uskoa, että se vielä toteutuu samalla täsmällisyydellä kuin lähes tai hieman yli 600 tähän mennessä toteutunutta profetiaa raamatussa. Niitä on vielä jäljellä noin puolentoista sataa ja viimeisin kauimmaisin niistä liittyy sitten jo tuonne uuteen taivaaseen ja uuteen maahan niihin tuhatvuotisen valtakunnan jälkeisiin tapahtumiin. Jesaja kuvailee tätä samaa asiaa, josta Jumala sanoo, että hänen kuninkaansa on asetettu Sionin, hänen pyhälle vuorellensa seuraavasti. Jesaja toinen luku siitä, jakeet 2 ja 5. Päivien lopulla, heti nämä kaksi sanaa, ne suuntavat meidän ajatuksemme hyvin, hyvin kauaksi eteenpäin. Sinne vuotisen valtakunnan alkuhetkiin. Tapahtumiin, jotka liittyvät rauhanvaltakuntaan, jotka liittyvät aivan toisenlaiseen maailmankuvaan kuin mitä tällä hetkellä elämme. Päivien lopulla on Herran temppelin vuori. Nyt puhutaan Sionin, Sionin pyhältä, pyhästä vuoresta psalmissa. Nyt puhutaan temppelin vuoresta. Se on seisova lujana ylimpänä vuorista, kukkuloista korkeimpana ja kaikki, kaikki kansat virtaavat sinne. Kaikki kansat siis. Ja suomalaiset. Amerikkalaisetkin, kiinalaiset, japanilaiset. Ennen muuta Jesajan näköala oli varmasti Israelia ympäröivissä islamilaisissa valtioissa koska muutoin hän olisi rajannut tuon ryhmän pois. No ei, vaan kaikki kansat virtaavat sinne. Monet kansat lähtevät liikkeelle sanoen, tulkaa, nouskaamme Herran vuorelle. Jaakobin Jumalan huoneeseen. Nyt, nyt liikutaan jo hyvin, hyvin aralla alueella. Siis Israelia ympäröivät kansat, kaikki arabi, vai, ö, Turkki, Iran ö, eivät ole arabeja, mutta muslimikansoja kuitenkin. Kuitenkin nämäkin kansat lähtevät kohti temppelivuorta Jaakobin Jumalan vuorelle. Että hän opettaisi meille teitään ja että me vaeltaisimme hänen polkujaan. Toisin sanoen, ne kansat, jotka lähtevät enää, eräänä aikana tulevaisuudessa kohti Jerusalemia, kohti Temppelivuorta, kohti Jaakobin Jumalan huonetta, eivät siis tunne Israelin Jumalan teitä eikä hänen opetuksiaan koska he lähtevät etsimään niitä juuri tuolta vuorelta, tuolta alueelta. Ja ajatus on selkeä, jotta hekin, nuokin islamilaiset valtiot, jotka ovat puolitoista tuhatta vuotta vähintäänkin seuranneet Korania, Allahia, Muhammedia ja, ja niitä opetuksia, nyt he lähtevät etsimään apua jostakin muualta. Jaakobin Jumalan huoneesta että hän opettaisi meille teitään ja että me vaeltaisimme hänen polkujaan. Sillä Sionista lähtee opetus, Jerusalemista Herran sana. Nuo noiden kansojen täytyy siis myöntyä siihen tosiasiaan, että raamatun sanoma on se ainoa oikea sanoma, josta heille lähtee oikea opetus. Onneksi täällä ei ole yhtään muslimia paikalla, täältä saattaisi tulla jo nyt voimakkaita vastalauseita. Joka tapauksessa tämä on täysin islamin, nykyislamin opetuksen vastainen ajatus. Heillehan Allah on ainoa oikea maailmankaikkeuden luoja, Korani on ainoa oikea oppilähde ja Muhammed on profeettojen sinetti, joten hänen profeettan tittelinsä ja ajatuksensa, se kumoaa kaikki aikaisemmat, mitä on myös vanhassa testamentissa ilmoitettu. Katselin pari viikkoa sitten sunnuntaina malan palvelusta televisiosta. Meinasin pudota, oltiin hotellihuoneessa silloin. Meinasin pudota istua, istua olen sängyn pääty oli riittävän tukeva. Siellä oli ekumeeninen Jumalan palvelus, jossa tuli muslimi nainen rukoilemaan Allahia, maailmankaikkeuden luojaa, eh, antaen sille kaikki ne argumentit, jotka me, jotka me tiedämme kuuluvan yksin raamatun Jumalalle. Viereen tuli sitten joku kristitty pappi, tai ainakin sen nimellä kulkeva. Eh, voidaanko jotenkin tehdä tällainen johtopäätös, että, että tällainen uskontojen synkretismi, yhteenliittymä alkaisi vallata alaa. Valitettavasti se näyttää siltä, sillä me olemme enää kuuden vuoden päässä siitä tapahtumasta, joka vuonna 2015, silloisen Yhdysvaltain presidentti Obaman ja nykyisen Pavi Fransiskuksen ansiosta tai tavoitteista, aloitteista, yksi yhtenäinen maailman uskontovuoteen 2030 mennessä, se tulisi toteutumaan. Siis enää kuusi vuotta. Ja suuntaukset ovat jo hyvin voimakkaasti siihen suuntaan. Kristinuskoa painetaan alaspäin jatkuvasti. Ruotsissa ö, tällaiset sitaateissa ekumeeniset Jumalan palvelukset, jossa muslimit ja kristityt ö, vuorottelevat, ne ovat jo jokapäiväisiä. Aina kun muslimit tulee paikalle, peitetään ristinnaulitun kuva lakanalla ja käydään yhdessä kumartajan mekkaa kohden rukoilemaan. Toivottavasti emme nyt ihan kaikessa sentään seuraa tuota, läntistä naapuriamme. Ei sieltä kaikki asiat tule suinkaan meille opetuksena. Sakari mainitsee tästä samasta tapahtumasta, ja itse asiassa hän mainitsee siinä viitteellisesti, että tällainen Jesajan kuvailema tapahtumasarja se on seurausta siitä, että kaikki kansat ovat sitä ennen hyökänneet Jerusalemia kohden. Sakari 14 ja 16, mutta kaikki jäljelle jääneet niistä kansoista, jotka hyökkäsivät Jerusalemia vastaan kulkevat vuosi vuodelta sinne ylös kumartamaan kuningasta, herra Sebaotia ja viettämään lehtimäjuhlaa. Siis isäni kansan vuotuiset juhlat tulevat myös saavuttamaan nuo sitä ympäröivien arabikansojen kulttuurit ja uskomukset. Se on totaalinen, täydellinen muutos kaikkeen siihen, mitä me tänään näemme. Joten Täytyy olla melkoinen optimismi, optimisti, jos voisi ajatella, että tällainen tapahtumasarja voisi tapahtua vain muutamien viikkojen, kuukausien, ehkä vain lähivuosienkin aikana. Tavaattoman paljon täytyy tapahtua sekä geopoliittisia muutoksia, uskonnollisia muutoksia. Täytyy tapahtua sellaisia valtavia maailmanlaajuisia, tekisi mieli sanoa, sotia, joista vain ilmestyskirja puhuu jolloin kaksi osaa maailmankansasta maailman kuolee ja niin edelleen. Jotain aivan hirvittävää täytyy tapahtua ennen kuin tällaiset olosuhteet tulevat olemaan tosiasia. Mutta aikanaan ne tulee olemaan. Siksi, että raamatussa ne on kirjoitettu ja ne on Jumalan tahto ja Jumalan tahto on, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat tuntemaan totuuden. Ja kun ne kaikki vaeltavat etsimään opetusta Sionista, Jerusalemista, Jumalan vuorelta ja hänen kuninkaaltaan, niin kuin Raamattu opettaa, niin silloin sanoma Kristuksesta leviää ja saavuttaa myös ne kaikki kansat, jotka aikana hyökkäsivät tuota valtiota ja maata vastaan. Tässä murrosvaiheessa meille kristityille nousee jokaiselle niin henkilökohtainen haaste kuin seurakunnille haaste. Miksi me ylipäänsä olemme täällä tekemässä ja mitä me teemme? Ja onko se todella sen arvoista, että se mitä me teemme seurakuntana ja seurakunnan nimissä, että se kirkastaa Kristusta niille ihmisille, jotka eivät vielä häntä tunne. Sillä kaikkein tärkeintä, mitä me yksittäisinä kristittyinä ja seurakuntakokonaisuutena voimme tehdä, on se, että me pidämme esillä evankeliumia eh, Paavalin tavoin eh, sopivassa, sopivissa ja sopimattomissa paikoissa. Kuitenkin sanoma Kristuksesta on ainoa oikea tie, ainoa pelastustie niin juutalaiselle, kreikkalaiselle eh, pakanalle kuin kelle tahansa muullekin. Ei ole olemassa toista tietä. Tämä uskontojen synkretismi ja kaikkien uskontojen yhdistelmä tavoitteena on, että kaikki uskovat lopultakin yhteen ja samaan luoja Jumalaan. On vain yksi Jumala. Muslimit kutsuu häntä Allahiksi, me kutsumme häntä Jumalaksi ja toiset uskonnot kutsuvat sitten vaikka kirkkoveneen perän pitäjäksi niin kuin Papuan uudella Ginealla, se on kaikkein korkein arvosana, mitä he tietävät kenellekään voivan antaa. Kuitenkin kristinusko on siis vain yksi tie. Jeesus on vain yksi tie tuon saman Jumalan luokse. Ja tätä ajetaan nyt sitten eteenpäin, kuin sitä kuuluisaa kärmettä vielä kuuluisampaa pyssyä. Tällainen tavoite, se yksinkertaisesti eh, romuttaa ja sen tarkoitus on romuttaa ja madaltaa kristinuskon uskottavuutta niin alas kuin mahdollista. Ja tämä on meille haaste. Meidän joukkomme pienenee jatkuvasti. Tosi uskovien joukko, joukosta Jeesus mainitsi ennen hänen tuloaan, kun hän tulee löytäneekö hän uskoa maan päältä. Vaikka me olemmekin vähemmistönä, niin me olemme kuitenkin enemmistönä, sillä meidän selkänojanamme on raamattu ja meidän tukenamme on maailmankaikkeuden luoja. Me olemme siis kaikissa olosuhteissa voittajan puolella. Me olemme hänen perheväkeään, niin kuin meille raamattu ilmoittaa. Tässä haluan teille jättää näitä tällaisia ajatuksia niin nykyajasta kuin lähitulevaisuudesta tai kaukaisemmasta tulevaisuudesta, jota me todellakin jokainen, jotka tuolemme tunnustavia kristittyjä, voisimme asennoitua tähän uskoon elämäämme sillä vakavuudella ja sillä, sanoisin, sillä valtuutuksilla, mitkä meille on annettu. Pietarin kirjan toisessa luvussa, mainitaan, että meille on siirretty ne Jumalan taivaalliset oikeudet, jotka hän aikanaan antoi Israelin kansalle, kun hän teki heistä pappisvaltakunnan pyhän heimon omaisuuskansan. Jeesus sanoi, että Jumalan valtakunta otetaan teiltä pois ja annetaan kansalle, joka tekee sen hedelmiä. Siksi hänen täytyy perustaa uusi seurakunta. Uusi tahtonsa ilmaisemisen välikappale tällä 2000 vuotta sitten. Pyhä Henki annettiin seurakunnalle voimaksi, opiksi, vierellä kulkijaksi, opettajaksi, varjelijaksi, jotta me voisimme pitää esillä sitä hyvää sanomaa, josta Pietari mainitsi, että te uskovat. Te olette nyt se pyhäheimo heimo, omaisuuskansa, kuninkaallinen papisto, pitäkseen esillä, julistaakseni hänen jaloja tekojaan, joka on teidät kutsunut pimeydestä valkeuteen. Sitä mainitsi, että ennen te ette olleet kansa, Israel oli kansa, nyt te olette kansa. Ennen te ette olleet armahdettuja, juutalaiset olivat sitä, nyt te olette armahdettuja. Uusi liitto, josta Jeremia puhuu, se on korvannut vanhan. Niin kuin Jeremia, Jeremia pyhän innoittamana sanoi, että aikojen lopussa Herra on tekevä uuden liiton Jaakobin heimon ja Israelin heimon kanssa. Hän tee, eikä hän tee sellaista liittoa, joka hän teki heidän isiensä kanssa, kun hän tartui heidän kätensä ja vei heidät pois Egyptimaasta Ja jonka liittoni he ovat rikkoneet, vaikka minä olin ottanut heidät omikseni. Nyt tämä uusi liitto kumosi tuon vanhan. Se ei tarkoita sitä, että kun tulisi vielä aika, jolloin Israelin heimo saa haltuunsa evankeliumin levittämisen viestikapulan seitsemän vuoden aj ajaksi. Mutta nyt vielä tämä viestikapula hyvästä sanomasta Kristuksesta, se on meillä. Ja meidän tehtävämme on pitää sitä esillä. Jokainen kykynsä, armolahjansa, mahdollisuuksiensa mukaan. Jumala teitä ystävät, siunatkoon. Kiitoksia, kun jaksoitte kuunnella.